Minkä takia kukaan haluaisi ostaa symbaaleita tai muita soittimia nettikaupasta? Ikinä näkemättä, testaamatta niitä, ei mitään valoa, right? No, mä myöhemmin kerron muutaman pointin, minkä takia mun mielestä siinä voisi olla paljonkin valoa. Mutta eka mä esittelen itteni lyhyesti. Eli mä oon Ville Junttila, pyöritän tämmöistä firmaa kuin Symbaalisoppi. Ja niin kuin nimi kertoo, niin yllätys, yllätys, ollaan erikoistettu symbaalien myyntiin. Eli maahantuonnissa on Sententin kiinalaisia symbaaleita ja sitten Sihiä, joka on tämä oma kotimainen merkki, jota tehdään Istanbulissa. Mutta pointteihin. Eli minkä takia mun mielestä kannattaisi ainakin miettiä tilaavansa nettikaupasta yleensä tai tietysti meitä mieluummin. Eli ensimmäisenä hinta. Perinteinen mallihan on se, että tehtaalta myydään symbaalit maahantuojalle, joka myy ne taas jälleenmyyjälle, eli sille sun lähikaupalle. Meillä taas symbaalit tulee suoraan tehtaalta meille, eli siitä jää se yksi välikasi pois. Sitten, testaaminen. Kun sä menet symbaalikauppaan, tai sitten musaliikkeeseen katsomaan symbaaleita, niin mitkä siellä on testausmahdollisuudet? Pääseksä vähän koputtelemaan niitä sormella niitä symbaaleita, pääsetkö jopa vähän kapulalla kolkuttelemaan, vai pääseksä soittamaan niitä setin kanssa kaikessa rauhassa. Meillähän on tosiaan myymäläkarjalla tai showroom, jossa pääsee testailemaan symbaaleita mielinmäärin, tai sitten se toinen vaihtoehto. Eli tilaat symbaalit meiltä, otat ne himaan, treenikselle, missä haluatkaan niitä testailla. Saat testailla niitä kaikessa rauhassa sen 2 viikkoa siinä oikeassa ympäristössä, missä sä tulet niitä soittamaan. Ja jos et tykkää, niin sen kun lähetet symbaalit takaisin. End of story. Sitten, symbaalipaketit. Perinteisestihän paketit on 14 saikat, 16, 18 set rassit ja 20 raidi. Ja se on ihan fine. Old school perussetti. Mutta mun kokemusten mukaan tosi suuri osa asiakkaista haluaa soittaa vähän erilaisella setellä. Joku tykkää 21 raidista, joku vähän isommista crasheista, joku haluaa splashia Chinaa, sitä tätä tota mukaan. Meillä kun tilaat, niin sä voit itse kasata sen paketin just semmoiseksi, kun sä haluat. 3 symbaalista saat 8% alennusta, 4-10, 5 tai useammasta saat 12%. Eli ei muuta kuin läjät oman setin ja tilaamaan. Mutta tässä muutama pointti mun mielestä syitä tilata meiltä. Ei mitään muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Kuullaan.